Joka on nyt. Niin tästä sen piti vetää backflip. Ei, mun piti vetää tosta B. Niin se syntyi. Niin, mut silloin joskus... Ei, kun tää... R7 vastaan. Niin tässä piti vetää tästä. Tästä mun piti vetää tässä. Niin, mutta täällä ylhäälläkin. Ei vedä nyt se backflip. Kyllä mä tässä niin backflipi tälleen. Me vedän se backflip. Mä otan killi vielä, niin salasin. Alkoi. Mikä tuo on sulla? Noniin, ei paineta. Pitäis tehdä paska. On hiljaa. Alkee. Ei vaan tää oikein mä näen mitään. Noniin. Oli mä Hieno. Pistetään uudestaan. Ota joo eri puolet. Tässä toisen kerran tosissaan. Niin. Alusta. Sain back to coachille. Katsokaa. Hieno juoksu. Kattokaa tätä. Ei jäänyt lattia kiinni, se oli niinku se pointti. Se on se pointti. Mitä vittua? Naatit. Yksityiskohtia X:stä. Minä olen tehnyt ne hämähäkin seitit sinne siellä lipun luona. Kuole. No niin, vielä yksi backflipi. Anna mennä. Alkoi. Oi. No niin.